Ja tällä hetkellä mun suurin pelko on siis se, että mä kasvatan lapsia, jotka uskoo kaiken, mitä niille sanotaan. Tiettikö? Et mä herään aamulla ja sit mun lapset tulee mun luokse silleen, että isi. Mä oon se, että mitä? Me tiedetään, miten pandemiasta pääsee eroon. Miten? Me ollaan luettu eräästä internetsivusta. Mitä te olette lukenut? No jos me mennään kaikki katso semmoisen tolpan viereen ja pistetään meidän menkat yhteen, niin sitten... Mistä te olette sellaista lukenut? Maria Nordinin nettisivuilta. Sille... Ei vittu, ei!